Moikka! Ja ihanaa iltaa pitkästä aikaa Joogalasta. Mä en usko, että kovinkaan moni tähän aikaan on mun kanssa livenä linjoilla, mutta jos olet, niin ihana, kiva. Mutta jos et ole, niin ei haittaa, tää jää tänne taas tallenteeksi. Ja niin kuin näkyy, niin täällä on aika tämmönen metsittynyt meininki suoraan mustikasta. Nyt pidetään semmoinen pieni ilta kasvojooga-harjoitus. Aika lyhkäinen sellainen, koska sauna odottaa. Mä teen tämän harjoituksen istuen. Voit tehdä kanssa. Mä laitan täältä vähän tuolia oikeampaan, niin sitten no ihan vinkkurassa ja vänkkyrässä täällä. Juurruttele jalkapohjat, jos istut. Nostele vähän istuinlihaksi ja juurruttele istuinkyhmyt. Ja jos istuskelet jossain tuolilla, sohvalla, niin tuu sinne aika lailla tuolin reunalle niin, että siellä on semmoinen hyvä kannateltu asento. Vähän nojata taaksepäin, niin että tunnet, miten sieltä keskivartalo vähän aktivoituu. Ja anna sieltä istuinkyhmyjen juurtua, anna sieltä jalkapohjien juurtua lattiaan. Kädet voi olla siinä sun reisien päällä, taikka sitten siinä rennosti sivulla, mihin ne ikinä nyt asettuukaan. Ja anna sieltä silmäluomien painua hetkeksi aikaa kiinni. Ja kun olet antanut sieltä silmäluomien painua kiinni, ja sitten muuten jos silmät kiinni, harjoitus ei tunnu hyvältä idealta, niin sitten ota sinne jonnekin alaviistoon katsele piste, niin että tavallaan saat sun kaiken huomioon piettää siellä ja katseissa yhdessä kohtaa. Mä oon tullut muuten just mustikasta, niin mulla on mustikasta sormet, niin älkää antako se häiritä. Mutta nyt kun on silmät kiinni, niin sehän ei häiritä ketään. Eli juurruta sieltä istuinkyhmyt. Ja vie sun tietoisuus sinne lantioalueelle ja sinne istuinkyhmyihin niin, että tunnet, miten ihan tietoisesti painat niitä istuinkyhmiä sinne alustaan ja istuinta vasten. Silloin kun sä painat niitä sun istuinkyhmiä sen alaspäin, niin ehkä huomaat, että siellä vähän se alkaa sieltä alavatsasta tulemaan semmoista lempeätä aktivointia. Voi olla, että sieltä selkäranka ojentuu vähän suoremmaksi jo tässäkin kohtaa. Sitten lähde viemään ajatuksia siis sun selkärankaa ja lähde sieltä ihan tietoisesti ojentamaan selkää. Pyörätä sieltä hartiat omalle paikalleen niin, että siellä olisi siellä olkapäät samassa linjassa. Ja sitten ojenna sieltä vielä niskaa niin, että nostat sieltä takaraivoa ylöspäin niin, että niska ojentuu pitkäksi. Sieltä pikkasen tulee leuka sinne kaulan kuoppaa kohti. Vähän ehkä tulee sitten kaksoisleuan tunnetta sinne leuan puolelle. Eli pitkä suora selkä. Ja sitten ota oikein syvä, tietoinen, rauhallinen hengitys nenän kautta sisään, ihan sen syvälle vatsan pohjaan. Ja ulos hengityksellä puhalla huokosen suun kautta ulos. Hyvä, otetaan vielä toinen tämmöinen hengitys. Nenän kautta sisään. Ja suun kautta ulos. Ja sitten anna sieltä hengityksen virrata sisään ja ulos nenän kautta. Hetkeksi aikaa pysähdy tarkkailemaan, havainnoimaan ilmavirtaa, millä se tuntuu siellä sieraimissa. Vaan aistit ja havainnoit ja tarkkailet. Annat huomion kääntyä sisäänpäin, oman kehoon. Ja annat kaiken sun ympärillä vähän vaimentua ja pehmentyä. Annat sun läsnäolon laskeutua tähän hetkeen. Ota vielä 2 syvää pitkää rauhallista hengityskiertoa tässä. Ja niiden 2 hengityskierron jälkeen sisähengityksellä lähdet tuomaan olkapäitä eteen ja ylös. Ulos hengityksellä pyörätä hartiat taakse ja alas. Sisähengityksellä olkapäät tulee eteen ja ylös. Ulos hengityksellä pyörätä hartiat taakse ja alas. Tehdään vielä kerran. Sisähengityksellä pyörätys. Ja ulos alas. Hyvä, jätä hartiat alas. Voit lähteä avaamaan sieltä silmiä. Ojenna selkäranka pitkäksi, hengitä nenän kautta sisään. Ja ulos hengityksellä lähde kallistamaan päätä oikealle, tuo oikeaa korvaa kohti oikeaa olkapäätä. Ja sieltä voit painaa vasenta hartia vähän alas. Jos sulla ei kädet siellä kämmenessä ja reisien päällä, niin sieltä voit lähteä kurottelemaan siellä sun vasemmalla kädellä sen vähän niin kuin alaviistoon. Niin, että saat vielä vähän tehostettua sitä venytystä, mikä siellä on. Ja sitten hengitä. Ja toki silmät saa olla kiinni. Otetaan vielä 2 hengityskiertoa tässä.
Ja sieltä sisähengityksellä palauta pää takaisin keskelle. Voit pyörättää sieltä hartiat, jos haluat, tai muuten vaan hetken aikaa pysähtyä siihen kuulostelemaan, miltä oikealla puolella tuntuu ja miltä vasemmalla puolella tuntuu. Minkä jälkeen sitten sisähengityksellä taas vähän pidennä rankaa ja uloshengityksellä lähde kallistamaan päätä vasemmalle. Ja sieltä taas voit lähteä kurottelemaan oikealla kädellä alaviistoon. Ja sieltä voi toki vähän haeskellakin sitä, että missä kohtaa se venytys tuntuu parhaimmalta. Mutta joskus on vaan hyvä vaan kallistaa se pää ja sitten vaan pysähtyä siihen. Hengitä. Ja aina uloshengitys on se, mikä rentouttaa, rauhoittaa. Eli jos siellä tuntuu jotakin kireyttä, niin ajattelet uloshengitykseen vähän hellität sieltä. Annat kehon päästää irti. Otetaan vielä 2 hengityskiertoa näin. Hyvä, sieltä sisähengityksellä palauta pää keskelle. Pyöräytä taas hartiat omalle paikalleen. Risti sormet ja lähde työntämään sieltä kämmeniä poispäin itsestä tuon leukaa kohti rintaa ja pyöristä selkä ihan kunnolla pyöräksi. Suuntaa hengitys lapaluitten väliin niin, että tunnet, miten sieltä lavaat liukuu poispäin toisistaan, kun hengität sisään. Annat hengityksen hieroa sisältäpäin. Täällä on ehkä joku pieni jumi, koska kuuluu semmoinen mukava pieni rutina tuolta jostain yläselästä. Otetaan vielä 2 hengityskiertoa tässä. Sieltä voi vaikka puhaltaa, huokasta suun kautta ulos. Ja sisähengityksessä ojenna kädet ylös, veny pituutta. Kurota oikein kunnolla ylöspäin. Ja sitten vapauta kädet sivukautta alas selän taakse. Ja sitten hupsista keikkaa. Toivottavasti et säikähtänyt, mutta tuossa sieltä sormet ristiin selän taakse ja avaa se. Joo. Aina hetkeksi aikaa tuohon pöydän. Ja avaa sieltä rintakehää. Työnnä selkämeniä poispäin itsestäsi. Avaat ehkä vähän katsetta sinne ylöspäin niin, että saat sinne kaulallekin vähän avausta. Kaula iholihakselle. Ja hengitä. Sieltä voi antaa silmäluomien painoa kiinni niin, että kasvot pysyy rentona. Ja sieltä seuraavalla uloshengityksellä vapauta kädet. Mä yritän nyt olla loppuharjoituksen kolistelematta tätä mikrofonia. Katsotaan, miten se onnistuu. Mutta lähde vähän semmoista vähän dynaamisempaa liikettä. Eli lähde sieltä pyöristämään tuo kämmen selkiä yhteen. Vähän niin kuin sukeltaisit eteenpäin, taas pyöristä selkää. Ja sitten sisähengityksellä avaa rintakehää, käännä katsetta ylöspäin. Uloshengityksellä pyöristys, sukellat kämmeniä eteenpäin. Ja sisähengityksellä avaus. Ja sieltä anna ihan painon tulla sen istuinkyhmien takaosaan niin, että koko selkä menee pyöreäksi. Ja sisähengityksellä tunne, miten sieltä paino tulee sen istuinkyhmien etuosalle. Niin, että kallistat lantiostakin vähän sen eteenpäin niin, että koko selkä menee kaarelle. Tehdään vielä 2 hengityskiertoa näin. Uloshengityksellä pyöristys. Ja sisähengityksellä avaus. Ja sitten vapauta sieltä kädet vartalosivulle. Pyöräyttele harteita. Voi vaikka vähän se huljutella sieltä niin, että jos siellä on jotakin kireyttä, niin vähän niin kuin ravistelet ne kireydet pois. Lähdetään vähitellen siirtymään kasvojen alueelle. Mulla ei ole mitään öljyä tässä itsellä. Niin ei tehdä semmoista ihan hirvittävän voimakasta hierontaa. Mutta jos sulla on öljyä tai sitten jotain voidetta, niin sitä voi taputella pehmeästi, hellästi kasvoille. Minkä jälkeen lähdetään vähän herättelemään kasvoja. Tehdään tämmöistä naputtelua ja taputtelua kasvoille. Voit naputella ja taputella sieltä ihan leuasta, poskista, huulen päältä, nenän varresta, otsasta. Täpyttelet, herättelet. Ja ihan kuin kaikessa muussakin joogassa, niin kasvojoogassa ja ihan kaikessa ikinä maailmassa mitä teetkin, niin aina poispäin kivusta ja aina semmoisesta
omaa kehoa kuunnellen, ihan sama mitä täällä tapahtuu, mä täällä kolistelen mikin kanssa ja kaikkea muuta, niin tee sitä omaa harjoitusta. Jos joku juttu tuntuu sille, että tämä ei ole nyt niin kuin hyvä juttu, niin sitten jätät naputtelematta ja tekemättä, mitä mä täällä kerron. Mutta tee vielä hetken aikaa, jos kaikki on siellä hyvin. Vähitellen pysäyttele. Ja tuo sieltä peukku leuan alle ja niin, että etusormi. Ja voi tulla muutkin sormet siihen leuan päälle. Ja sieltä lähde lempeästi liuuttelemaan. Ihan sinne korvan tyveen. Eli peukku on siellä leuan alla. Etusormi siinä leuan päällä. Vähän semmoinen koukkusormikin voi olla. Liuuttelet sinne. Ne lempeät liuuttelut leukalinjaa pitkin. Sitten muistaa hengittää. Ja tosiaan, jos on kuiva iho, niin sitten varmasti se, että siellä on jotakin öljyä, niin tuntuu ihan mukavalta. Liuuttelet sinne. Tehdään vielä 2 kertaa. Ja tehdään vielä kerran. Hyvä. Ja sitten toivottaisiin peukku sinne leualle ja pidät sieltä sen etusormen koukkuna ja liuuttele sieltä vähän niin kuin tuosta suupielen kohdalta tuonne nenänpielelle ja sieltä posken alta kohti korvaa. Eli liuuttelu sillä koukkusormella. Ja nyt tosiaan kans varmasti, jos on siellä öljyä tai voidetta, rasvaa jotain, niin se on varmasti kiva. Mulla ainakin alkaa tosi herkästi punottamaan ihoa ja tulee vähän senkään kitkaa, niin se voisi olla ihan hyvä, jos tässäkin olisi vähän se jotain. Tehdään vielä 3. Minkä jälkeen sitten siirrytään vähän voimakkaampaa tai tuntuvampaa ainakin. Taas sieltä sormet nyrkit nyrkkii ja liuuttele sieltä poskista ylös ihan siihen poskiluun kohdalle ja sitten nojaa sinne sun kämmeniä vasten. Niin, että tunnet, miten sieltä vähän nousee ja painuu. Ja jos sulla on pöytä siinä kyynärpäitten eessä, niin siitä vasten voi nojata. Ja hengitä. Hyvä. Vapauta. Sitten, jos olit ihan siinä nenänpielen vieressä, niin sitten liuuttele vähän sieltä kauempaa taas sinne poskelle ja taas nojaa sinne rystysiä vasten. Ja hengitys virtaa. Hyvä. Sitten mennään sinne purentalihaksille, masseterlihasten puolelle. Siellä voi olla semmoisia vähän napakampiakin kohtia, eli enemmän sinne poskelle. Ja sieltä sitten taas nojaa. Ja tosiaan, jos siellä on joku pöytä, niin sitten se on aika mukava. Ja täällä sitten, kun mennään sinne masseterlihaksen luo, mikä sitten saattaa monestikin olla aika juminen, niin sitten siellä saattaa tuntua aika makeatakin kohtia. Hengitä. Hyvä. Sitten vapauta. Ja sieltä pidetään ne kädet nyrkissä ja livuttele sieltä leukapielestä ihan sinne kohtaan, missä tunnet poskiluun ja sieltä liuuttele ihan sinne melkein ohimoille korvan yläpuolelle. Niin liuuttele siihen poskiluulle ja poskiluuta linjaa pitkin ylös. Ja taas tässä voisi olla aika kivaa, jos olisi jotain öljyä. Mutta tee sen mukaan, mikä tuntuu hyvältä. Ja jos ei ole öljyä, niin sitten tee vähän hellemmillä liikkeillä. Tehdään vielä 2. Hyvä. Sitten tehdään vähän rennompaa ja hellempää. Ota sieltä sun nimetön. Ja sieltä lähde kulmakarvan tyvestä nenänvartta pitkin liuuttelemaan. Sitten ihan silmä alta. Tosi semmoista lempeää silittelyä. Ja sen takia just on vielä tuo nimetön, että ei tule vahingossa. Tulee vähän helemmät liikkeet, ei tule niin kovia painalluksia.
Mulla on näköjään vähän rivakampi tahti. Mutta teet ihan rauhassa. Silittelet. Sitten kun ollaan silitelty, niin sitten taas mennään vähän napakampiin liikkeisiin. Sä voit tuoda vasemman käden sinne. Kamala, kun mulla on niin mustikkaa. Vasemman käden sinne vasemman kulman päälle. Ja teet tämmöinen sormikoukku siitä oikean käden etusormesta ja sieltä liuuttele sitä oikeaa kulmakarvalinjaa pitkin. Ja sielläkin saattaa sitten, jos on tullut kurtisteltua paljon kulmia niin kuin täällä, niin siellä voi tuntua sitten kanssa aika semmosia mukavia kohtia. Tee vielä muutaman kerran, taas siitä riippuu, että mikä tuntuu hyvältä. Ja sitten jos tämä tuntuu liian voimakkaalta, niin sitten voi ihan tälleen sormillakin silitellä. Se jäi tuossa sanomatta. Eli vähän kuulostaa taas, mikä voimakkuus on hyvä. Vaihdetaan puolta, eli oikea puoli pitää vähän sieltä kulman päältä sormilla kiinni ja sieltä vasemmasta kädestä etusormi sormikoukuksi. Taikka sitten ihan vaan sormilla silittelet sitä kulmalinjaa. Mä otan vähän napakammat käyttöön, koska mulla ainakin on tuolla. Oot sä tehnyt kovasti töitä, että saa vähän tehdä kovempaa hierontaa. Mutta tee sen mukaan, mikä tuntuu hyvältä. Ja taas muista hengittää ja muista rentouttaa hartiat. Monestikin tässä kohtaa, kun kädet on siellä ylhäällä, niin lähtee sitten olkapäät menemään tuonne kohti korvia. Niin vie hartiat rentona. Ryhti hyvänä, hyvä istuma-asento. Sekin saattaa unohtua sitten siinä kohtaa, kun alkaa kädet väsymään, niin sitten romahdetaan ja laitetaan ne olkapäät sinne korviin. Tee vielä 2. Sitten voit sieltä vapauttaa otteja, vähän ravistella käsiä, vähän hytkytellä harteita. Jos sinne tuli kireyksiä, taas tarkistele ryhti. Ja tuo sieltä taas vasen käsi sen vasemmalle kulmalle ja tuo nyt sormet nyrkkiin ja lähde sieltä rystysellä hieroskelemaan. Taas öljy on hyvä. Ja jos ei ole öljyä, niin tee sitten vähän lempeämmällä. Vähemmän painetta, niin lähde sieltä hieroskelemaan sitä oikeaa puolta otsasta. Sieltä voi ihan kauttaaltaan hieroskella. Ja otteet voi olla napakat, otteet voi olla vähän hellemmät. Mulla ainakin tuntuu täällä ohimolla aika mukavia kohtia ja se varmaan johtuu siitä, että jos nuo poskilihakset on siellä vähän juntturassa, niin sitten ne vähän menee tuonne ohimon puolelle kanssa. Muutamat hieronnat vielä ja sitten voit ottaa sieltä kulmien välistäkin, varsinkin jos tulee kurtisteltua kulmia, niin anna sieltä sitten rentoutua. Tuolla taisi hypätä joku kala, kuuluu semmoinen morskaus. Vaihdetaan puoli. Eli tuo sieltä sormet oikealle puolelle kulman päälle, vasen käsi nyrkkiin ja sitten lähde siellä rystysillä rapsuttelemaan. Voit aloittaa sieltä kulmien välistä tällä niin kuin mä ja sitten nostaa vähän ylemmäs rapsuttelua ja jatkaa vähän omaa fiiliksen mukaan. Ja taas katso vähän, että minkälaisella paineella teet. Ja ihanaa, jos sulla on joku öljy siellä, niin se luistaa mukavasti ja ei tule sitä kitkaa, eikä tämmöistä pikkupunotustakaan. Olisikohan olemaan hyvä? Voisi alkaa. Hyvä. Rentouta kädet. Vähän ravistele käsiä, taas tarkista ryhti, pyöräyttele hartiat. Ja sitten tuo sieltä kädet otsalle ja lähde lempeästi silittelemään otsaa. Ja sieltä voi antaa silmäluomien painua kiinni. Aina sieltä kaikkien kireyksiä ja jännitystä sulaa pois otsalta. Nyt se on tosiaan tosi semmoinen hellä ja kevyt se liike, mitä teet. Semmoista lempeätä silittelyä. Silittele vielä muutaman kerran. Minkä jälkeen otan taas se nimetön, vai keskisormi nimetön, ja sillä sitten sieltä liuuttele sieltä kulmakarvojen välistä silmäluomen alta sinne kohti ohimoita. Tosi semmonen, tosi lempeä silittely. Ihanaa. Hyvä, ja sitten voit lähteä sieltä viemään käsiä vähän alemmas. Ottaa kaikki sormet sinne ja lähteä silittelemään sieltä
ihan sieltä nenänpielistä, suupielistä. Vähän sen ylös kohti ohimaita. Ja voit mennä vähän sen leuankin puolelle. Hyvä, ja sitten tehdään tämmöiset sormisakset tai korvasakset. Ja mikä väli siitä tuntuu parhaimmalta, niin lähde sieltä liuuttelemaan korvan eestä ja takaa alaspäin. Tämä voi tehdä puoli kerrallaan, jos tuntuu järkevältä tai hyvältä tehdä niin. Tai sitten voi tehdä tälle tehokkaasti molemmat puolet samaan aikaan. Hyvä. Sitten tuo sieltä tämmöinen kuppiote käteen ja sieltä korvan takaa liuuttele vähän niin kuin kupilla. Ajattelet sieltä niitä lymfanesteitä, mitä ollaan tässä liikuteltu, kun ollaan silitelty kasvoja, niin lähdet viemään niitä alaspäin. Nyt varmaan olisi hyvä, jos vähän avoimesti. Vie ihan sen solisluulle asti. Tehdään vielä 3. Hyvä. Sitten vaihdetaan puolta, eli vähän tämmöinen kuppimainen ote. Ja sieltä ihan sieltä vähän niin kuin niskan puolelta korva alta. Lähden liuuttelemaan kohti solisluuta. Täällä varmaan kuuluu kaiken näköistä rahinaa. Ne tuohon takille. Vähän paremmin tuo mikkiin. Ja sieltä ainakin itse tuntuu aika kivalta pyyhkästä ihan sieltä kunnolla niskan puolelta kanssa. Tehdään vielä muutamat. Ja tätähän voisi varmaan jatkaa vaikka pitempäänkin. Hyvä, pikkuhiljaa lopettele sieltä joka tapauksessa sitten. Mutta tuo sieltä vielä sormet siihen solisluun päälle. Ja tehdään siinä tämmöiset pienet pumppaukset. Ja herätellään sitä meidän immunestekiertoa. Ja sitten voi olla, että siellä kasvojen alueella tuntuu vähän, että virtaa vähän enemmän jotakin. Ja voi olla, että jos siellä on jotakin turvotusta, niin voi olla, että sekin on sieltä vähän kaikonnut. Tee vielä 2 pumppausta. Sitten vapauta kädet. Hyrskyttele vähän käsiä, jos kädet väsyy. Pyöräytä hartiat omalle paikalleen. Näin sieltä vielä silmäluomien painoa hetkeksi aikaa kiinni. Tunne siellä taas paino istuinkyhmyillä. Paina sieltä, juuruttele istuinkyhmyjen alustalle. Ojenna selkä. Pyöräytä hartiat omalle paikalle. Ojenna niska. Rentouta kasvot. Ota oikein syvä hengitys nenän kautta sisään. Ja puhalla huokaise suun kautta ulos. Voit vähitellen avata silmät. Hei, mä haluan kiittää tästä harjoituksesta. Ja hei, toivottavasti nautit tästä ja toivottavasti tästä oli jotakin hyvää, kivaa lisää sun iltaan tai siihen hetkeen, milloin olit harjoitusta tekemässä. Kiitos, että olit. Namaste. Miikis lähtee saunaan. Moi moi.